En ole Daniela Merighetti samasta maasta Italiasta on sitten vuorossa. Ja Merighetti laskee ulos. Hän oli korttinassa palkintopallilla. Nyt käy näin. Ja toivottavasti nyt ei loukkaannu siellä. Korttinassa hän oli todellakin kolmas. Ja katsotaanpas mitä siinä käy. Siinä hän ajautuu nyt sitten. Aika rajulla tavalla menee sieltä läpi näistä verkoista. Ja tuohan ei ole tietysti tarkoitus, että noista verkoista lävitse mentäisiin. Hän näyttää kädellä merkkiä sieltä ja sanoisin, että tuossa kohdassa